Ja nyt olemme tulleet päivään 23, siis 23. päivä. Ja otsikkona tässä on, olet lunastettu. Kristus lunasti meidät lain kirouksesta, kun hänestä tuli kirous puolestamme, Galattalaiskirje 3.13. Lue 5. Mooseskirja 28. Huomaat, että monet sairaudet ja vaivat on lueteltu seuraukseksi siitä, että ihmiset vaeltivat tottelemattomuudessaan Jumalan lakeja ja toimituksia kohtaan. Sitten, jos jotakin yksityistä sairautta ei mainita jakeessa 16-60, niin jakeessa 61 on yhteenveto. Ja kaikista muista sairauksista ja vitsauksista, joista ei ole kirjoitettu tähän lain kirjaan, se sisältää ehdottomasti kaikki sairaudet ja siten ajaa. Kiitos Jumalalle, Galattalaiskirje 3.13 sanoo, Kristus on lunastanut meidät lain kirouksista ottamalla kirouksen päällensä meidän tähtemme. Kenen syntiä Jeesus kantoi ristillä? Se ei ollut hänen omansa, se oli sinun ja minun. Kenen taudit ne sitten olivat? Sinun ja minun. Hän teki sen lunastaaksensa meidät lain kirouksesta, jotta pakanat voisivat jakaa Abrahamin siunaukset Jeesuksessa Kristuksessa. En tiedä teistä, mutta haluan kaikki Abrahamin siunaukset, jotka voin saada käsiini, psalmi 107 ja 2. Näin Herran lunastetut sanovat, julista se tänään, sinä olet lunastettu, tunnustus. Olen Herran lunastettu ja sanon, että Kristus on lunastanut minut lainkirouksesta, kun hänestä tuli kirous minun tähteni. Olen lunastettu kaikista taudeista ja vaivoista, ja Abrahamin siunaukset tulevat minulle tästä päivästä eteenpäin. Aamen.